Ain't right long. Hyppää paljon 200. Pitkällä se voima, paali 150. Ja oikee eri 8. Vasen yli ja... Middle of a big jump 6. Slight left over long flat, crest 120, left side delayed slow, 1 minus, open flat, keep it. Slot, open left minus, very neat. And flat 1 right post, into small flat crest 50. Alkuloiva alas, jarru 120, rikko nyt oikein hidas, tiukka. Vasenhän tiukka sisästä putoo. 7. Yeah.
Keep